Päivää. Ei ole tullut pitkään aikaa kommentoitua Venäjän ja Ukrainan välistä sotaa, mutta nyt on jotain ajatuksia. Musta tuntuu vähän siltä, että tässä on nyt Ukrainalla kyseessä tämmöinen all-in-operaatio. Tässä käytetään nyt parhaita voimia, jotka on rajallisia, ne on olleet reserviä viimeiseen hätätapaukseen. Siitä johtuu, että tästä voi käyttää sanaa all in. Mitä tässä entisen sotilaan silmin on tapahtumassa, se on se, että Venäjällä on kuitenkin resurssit vielä suuremmat kuin Ukrainalla. Niin musta tuntuu, että tässä nyt on Venäjällä joukkoja keskittämällä mahdollisuus motittaa nämä joukot. Ukrainalaiset ovat edenneet kohti Kurskin kaupunkia, sen minkä ovat edenneet eri tietojen mukaan 15-25 kilometriä rajalta pääteiden suunnassa, joten tämmöinen kaksipuoleinen saarrustus sieltä läheltä rajanpintaa on mahdollinen ja siihen nyt viittaavat ilmeisesti viimeiset tiedustelutiedot, satelliittitiedot, että Venäjä keskittää molemmille puolille joukkoja. Tässä on tietysti aikakysymys toisaalta, mitä pitempään Ukraina pystyy tätä jatkamaan ilman, että tässä tapahtuu mitään isompaa katastrofia. Se palvelee Ukrainaa, nimittäin voidaan olettaa, että tässä myös Kremlin valtaa pitävien keskuudessa tietynlainen hämmennys lisääntyy ja tietynlainen epäjärjestys. Tässä on kuitenkin paljon, esimerkiksi Suomen lehdistössä kommentaattorien osalta sanotaan, että Putinille häpeää tai Putini hyppii vihasta tasajalkaa tai muuta tällaista. Tämä on mun mielestä aika turhaa spekulointia siitä, miten Putin reagoi. Häpeällistähän se tietysti tavallaan on ja kosto tulee olemaan julma, mikäli tästä ja kun Venäjä tästä hyökkäyksestä selviää. Mutta ei näillä häpeän tunteilla ja muilla, mitä täällä kommentaattorit julistavat, ne ei niillä ole mitään käytännön merkitystä. Tässä on puhuttu paljon siitä, että tämä olisi jonkunlainen valttikortti rauhanneuvotteluissa. On mitä antaa, on mitä ottaa, vaihtokauppaa. Mä en henkilökohtaisesti tässä vielä jaksa siihen uskoa. Kyllä tässä on enemmänkin muut mahdollisuudet edessä. Tässä nyt esimerkiksi tuli todistettua se, että siinä on yksi pieni ohut puolustuslinja ollut rajalla Venäjän puolella ja sen ylittämisen jälkeen tämä alkueteneminen on ollut aika helppoa, mutta nyt siellä on vastarinta tiivistymässä. Tähän mun saarrostusteoriaan teoriaa tukee se tieto, että se ei ole mitenkään kovin sitkeä se puolustustaistelu vielä siellä kärjessä, vaan nyt vasta joukkoja kootaan. Yksi asia, mikä pitää ottaa tässä esille, vaikka siitä tulee pyyhkeitä, että taas povataan tämmöistä maailmanloppua, niin on se, että muun muassa tämän päivän Hesarissa noteerataan Financial Timesia, brittiläistä talouslehteä, joka taas sitten siteeraa
amerikkalaista alan ajatushautumoa, jossa kerrotaan, että Venäjän laivasto esimerkiksi on harjoitellut taktisten ydinaseiden käyttöä eri puolille Eurooppaa. Varsinkin siinä tilanteessa, että NATO osallistuu taisteluihin aivan siinä Venäjän rajalla ja Venäjän rajan läheisyydestä. Nythän Venäjä on jo kertonut, että ranskalaisia ja puolalaisia vapaaehtoisia siellä taistelisi. Eli on päivän selvää, että lähinnä taktisten ydinaseiden käytön mahdollisuus on tässä kasvanut. Ja jos niitä nyt ammutaan eri kohteisiin Norjasta aina tuonne Espanjaan saakka, Britanniaan, Keski-Eurooppaan, niin kyllä se sodan eskalaatio on sitten selvä. Ei se tule sitten jäämään taktisiin ydinaseisiin. Tässä on ehditty vähän tuudittautua siihen uskoon, että Venäjä ei käytä eikä tule käyttämään minkäänlaisia ydinaseita, mutta mitä enemmän Kremlin hallitseva eliitti kapenee lähinnä Putinin toimin, mitä enemmän se kokee olevansa uhatussa asemassa, sen mahdollisempaa ydinaseiden käyttö on. Pitääkö tähän sitten varautua jollain lailla? Se on aivan eri asia. Mutta viime aikoina näistä ydinaseista ei ole paljon puhuttu. Ehkä juuri sen takia, ettei haluta eurooppalaisissa mitään pelkoja kasvattaa. Mutta on aivan selvää, että tämä ydinaseuhkakin tulee ottaa huomioon. Mulla on itsellä sellainen käsitys, että mikäli ukrainalaiset eivät pääse ajoissa ja hallitusti vetäytymään Venäjän puolelta, saattaa kyseessä olla iso motti, joka sitten laukeaa jollain lailla, haluaako Venäjä sen tuhota vai ottaako se sitten runsaan määrän sotavankeja. On mahdollista, että tämä koko operaatio tulee lyhentämään nyt sotaa. Saattaa jopa käydä niin, että sota tulee johonkin päätökseen, mutta onko se sitten kuinka edullinen Ukrainalle, niin se on sitten lähikuukausien asia. Tietysti toivon tässä Ukrainalle menestystä tässä kampanjassaan, mutta vähän pahaa pelkään, että nyt on käyty liian ison karhun kimppuun. Toisaalta pitää muistaa, että Venäjäkin on heikentynyt ja Venäjän resurssit ovat aika lailla sidottu muille rintamille. Yksi mahdollisuus tässä tietysti on, että jos vielä joku reservi löytyisi jostain, niin Ukraina pääsisi vielä puhkaisemaan jonkun muunkin kohdan tällä Venäjän rintamalla ja niin sitomaan Venäjän joukkoja. Tätä on väläytelty, mutta itse en tähän usko. Eli jos vetäisi yhteen, niin minun mielestä tämä Venäjälle hyökkääminen tässäkin mittakaavassa oli ja on suhteellisen uhkarohkea ja hyvin riskialtis operaatio, jolla voi olla järkyttävän huonot seuraukset, mutta toivotaan parasta.